Nyt on 21.1.2015. Tervetuloa. Mä sain erittäin mielenkiintoista taustamateriaalia tuota Rapakon takaa. Siellä on muutamia tuttuja. Kiitokset ja terveiset teille vaan. Eikä se on semmoinen ryhmä, mikä kanssa mä olen hiukan aikaa tehnyt yhteistyötä, että täytyy kyllä sanoa, että tulee rautasta materiaalia. Elikkä tuo. Joo. Mulla on ollut koko ajan niin kuin mielessä tämä juttu jo pitemmän aikaa, että siellä Fukushimassa, kun tapahtui se nelosräjähdys, niin sen salamissa on joku ihan oleellinen syy. Ja mä olen myöskin aavistellut ja kertonutkin sitä, niitä systeemeitä, että millä tavalla niin kuin kaikki merkit viittaa siihen, että Fukushimassa on 4 täyttä hylsyä. We got giant breaking news, gargantuous breaking news, and I'll explain why it's so big. Number 4 had an explosion last night, caught on fire. So last night in Japan was 8:35 p.m. Now why is this such a big deal? This is such a big deal as I've called the Fuktonium. I mean, you can laugh all you want about Fuktonium. Ja tosta alkaa. Kattokaa, tuo pala metaaniliekki on valmiina, ionipilvi. Ja kohta tää uusi liekki täällä. Noin. Metaanikaasu on vielä tänne päin. Kohta alkaa tuolla tapahtumia. Ja kattokaa, kun se pölläyttä tuohon sen kauhia pistoliäkin. Mennään puoli kilometri se pistoliäkin. Noin. Ja tuolla alkaa heti liikkuma. Tuolla alkaa fissio. Ja tuossa tulee tuo valtavan kauhi. Tuo ainakin joku puolen kilometrin mittainen liaska. Ja tuossa alkaa palaamaan keltainen. Fissioma vahvasti. Siinä on sammalen vihreä väri. Hapeen raskaampi väri. Ja tää on hyvin, tuolla pyöri koko ajan tuo pallo kanssa, tuo ionipallo. Noin. Tässä on tosiaankin niin Fukushima nelosen todella supersalattu räjähdyskuvio, aito sellainen. Tää on 1/8 nopeudella nyt katsottu. Oikea yläkulma, sieltä lyö 15 metrin paksun teräsbetonin läpi metaaniaklatraatin vahvistava ensimmäinen isku. Siinä on sininen liekki. Ensimmäisessä iskussa allas on tyhjentynyt ja nyt se alkaa muodostumaan fissioreihin ja sieltä lähtee tämä, noin, sieltä lähti tämä punertava, samalle vihreä, hapen raskaalla ionisaatiolla varustettu isku tuonne 0.5 kilometrin korkeuteen välittömästi. Eli selkeä palon kaksijakoisuus ja se haluttiin tarkoin sensuroida. Katsotaan vielä kerran Fukushima nelosen tapahtumat reaalinopeudella. Huomaatte, miten koko tiano täyttyy tämmöisellä mystisellä usvalla. Se on sitä emfissio-iskusta vapautunut typpitetraoksidi, mikä muuttaa koko ilmakehän ja sumentaa kuvan. Tässä näyttäisi olevan niin kuin vasemmalla puolella tämä kolmonen, mikä on räjähtänyt, se on matalempi. Ja tämä nelonen on juuri räjähtämässä tässä niin kuin joukkoon ja se on korkeampi torni. Näiden reaktorien väli on tuommoinen 250 metriä ainakin olkiluodossa. Mä näytin jo edellisessä videossa, miten tämä nelosen räjähdys etenee ja siinä näki hyvin, että se tuotti mustaa kaasua, plutoniumpitoista ioneja, ja sitten nimenomaan siinä oli myöskin se hyvin näkyvissä, että se katto oli hajonnut, ja se tuli sieltä suoraan läpi. Tässä näkee hyvin sen räjähdyksen dynamiikan ja aggressiivisuuden, ja sitten näkee myöskin se, että toinen liekki on, se ensimmäinen liekki on semmoinen hyvin sininen, ja toinen liekki on pinkki, eli siinä palaa kaksi ihan täysin eri materiaalia. Mulla ei ole ollut oikea materiaali, mistä mä voisin näyttää näitä väitteitä tosiksi. Ja ne on nyt vähän niin kuin jäänyt siinä taka-alalle, mutta nyt mä sain niin täydelliseen setiin, että mun täytyy ehdottomasti pistää teidät tulemaan. Ja täytyy kyllä sanoa, että vauhti huimaa päättä. Uskomaton, mitä skeidaa niin kuin 5 vuotta.
meille syötetty, ja Suomessa ei näistä asioista olla ihan pinta-asioissa oltu, mutta tuo, niin mähän jo esitin silloin videossa, että esimerkiksi just tämä nelosen, kun näytettiin niitä siistejä altaita, missä nostettu sitten niitä uranitaan, kun sanoin, että siinä on selvästi niin kuin skeidaa se juttu, että se on huijausta se juttu, että se voi pitää paikkansa. No, se tuntuu suorastaan niin kuin rajuuta materiaalista, että niin paljon voidaan valehdella, niin kauan, niin pysyvästi, mutta mennäs katsomaan niitä videoita. So this is a map of the area right here. This is a picture of Unit 4 after the earthquake tsunami March 11, 2011. You can see it's elevated, which is a very big problem, particularly when it comes to earthquakes. Although what's going on there right now, we just don't know, because as usual, nothing in the media. And again, we are the media, not even the Japanese victims. This is Unit 2 you're looking at. And just for context, let me go back and show you Unit 1 one more time, just to refresh your memory. So that's Unit 1. Now, over to Unit 1 lost its top. It's 100% meltdown. Fuel pools are missing on the top, and it's in dire strait. Nobody can get in the building. Over a million sievers outside of that place. There's rods everywhere. 500 sievers will kill you. It'll kill you. You walk past that. 2 weeks later, you're just a big, dead lump of flesh. No offense. Word. Now this is Unit 3 you're looking at. That's a 100% meltdown. That was MOX fuel. And they talked about this at Harvard and Yale and Stanford and New York Times and everybody else in the first couple of days was talking about the MOX fuel. It's real. It's not imaginary. Because of the fuel they're using there is from reactors. It's from the melted down reactors. So now this coming up is Unit 4. This is one we're talking about. Now, obviously, that building is in a lot of trouble, right? That's a lot of trouble. You agree? Now, just for context, Unit 4 is the one in the bottom left-hand corner. So 1, 2, 3, and 4. Excuse me. Now, they all had detonations, every one of them. They all had detonations. And Unit 4 was on fire several times. Unit 3, excuse me. They think Unit 3 had a nuclear explosion. We're not going to ninny over that stuff because it blew pieces of the rods up to a couple of miles away. But once again, this is only based upon a short release from a single reactor at Fukushima. And as I just showed you, all the reactors. Now, the first 100 hours... That was 120 billion becquerels just out of that one reactor. See? That's the importance of it. Now I'm going to move up to Unit 4 again in a second here. But first I want you to... At 6:14 a.m. on Tuesday, that's today, of course, but since they're 13 hours ahead of us, that was quite a while ago now, there was a third explosion. This was in Reactor 2, and as a result, the containment was breached. It's unknown how great that containment breach is, but it's a very bad thing. And plant worker evacuation begin. On that same day was that the Reactor 4 building, Reactor 4 is adjacent to Reactor 3, was observed to be aflame. And this was sort of at the same time that radiation levels were increasing further. There was a lot of suspicion that this fire was in the spent fuel pool. However, since that time, TEPCO has said that there was an oil leak in a water pump and that that was what was the cause of the fire. I got terexis here. Öljypaloja. Joo, siis nyt ei puhuttu enää pelkästään svetyreaktiosta, kun sanot, että öljypalo tuhosi 15 metrin paksu kato siitä, teräsbetoni kato ja tyhjensi eli säiliöt. Siellä oli joku pitkältä toistakymmentä metriä vettä. At reactor building 4. By the way, these fuel pools are 30 feet deep. So unit 4, that's the one you see straight ahead of you.
Now, that detonated, you just heard MIT talking about how it detonated and on fire and everything else. I want you to listen to CBS, Seth Dorn. He claims he's inside the same building that you're looking at right now. The heart of the decommissioning work taking place here in Reactor 4. At the end of our tour, we were checked for radiation exposure. In 4 hours, I received the equivalent of less than a chest x-ray. Now, you can't get less than a chest x-ray, okay? Because you're ingesting radioactive particles, you get an x-ray every second of your life. Now, what you're looking at right now, he claims that's inside of there, that those fuel pools are the same. Somehow, that fuel pool and this fuel pool can magically exist inside of this, or per se, inside of that. Now, you won't see any scaffolding. You're not going to see anybody with cutting torches. You're just going to see Seth with these magic pictures and a roof that looks like Molly Maid put it in there. And you can't get inside of these buildings. And that's Unit 4, they're claiming. And they're also claiming that's Unit 4. And if you go down below my video, you will find 2,000 pictures at TEPCO's website. And this will be one of them. So what's going on here? They came out in the last couple of months, CBS, CBC, ABC, BBC, everybody, and claimed that Unit 4 was party. It was gorgeous. But in reality, it's extremely destroyed and unstable. Well, this picture's undated, but when it was taken, it clearly shows that there's no water in the pool. Now, if you look, there's a green, long green device, and that's the refueling bridge. Normally, that glides along on rails above the pool, and the pool is that crystal clear water that you normally are used to seeing. Well, after the explosion, it has collapsed and is lying in the pool. Now, between seconds 33 and 37 on this video, you can see little boxes. And the little boxes are just to the left of that green bridge. The boxes are in air. Those boxes are the top of nuclear fuel racks. They're supposed to be under 30 feet of water. They're not. Now, what that means to me is a couple things. First off, the top of the nuclear fuel is exposed. Perhaps all the nuclear fuel is exposed, but certainly the top is. You can see steam coming up, but not from the top of the fuel. Down further in the cavity, there's steam coming up. So the water that they're spraying in is hitting the nuclear fuel and creating steam, but it's not filling that swimming pool. Now, the water has two purposes, cooling, but also shielding. So that means that the nuclear fuel is unshielded. That emits gamma rays. The gamma rays go up into the sky, bounce off of air molecules through something called sky shine, and rain back down on the site as a background radiation that's much higher than normal. It might be a clean path for those heavy elements to be escaping from the building and being discovered off-site. Arnie Gundersen on ollut yksi niistä kaverista, niin tekstejä mä olen aina pyrkinyt lainaamaan, ja hän tuntuu olevan aika pitkällä niin kuin asioissa perille, ja jälleen kerran aivan uskomatonta näyt. Siis kuvitelkaa, siellä on kaikki se urani, niin kuin Arnie sanoikin, että kaikki se urani, mitä siellä on, niin todennäköisesti haettuu suora ilma. Suora sana, ihan samalla niin kuin minäkin. Ja ne hylsyt vaan on jäänyt siihen makaan. Ja pojan puheelle, että näytät, että kun pelastetaan uranitankoja ja peljätä, että ne puttosi ja talas. Ja kaikki on ollut hylsy alustalle. Käsittämätön, käsittämätön. Ja nimenomaan se, että ei kukaan ole niin kuin puuttunut. No, mulle tätä materiaali tuli nyt sitten juuri sen verran, että
mä voin taas tehdä uutta filmiä. Nämä on niin kuin maailman ainutlaatuisia kuvia, että ne ei ole kukaan raportoinut eikä tehnyt aikaisemmin. No, yksi sellainen asia sitten, mihin me voidaan mennä, on tämä näin. Mähän olen nyt tutkinut näitä Fukushima-juttuja ja mulla on tosiaan tulossa hyvin rautaista materiaalia. Eli pääsääntönä siinä on se, että mä olen pitkäaikaa ollut tietoinen ja päässyt niin kuin matemaattisilla malleillakin siihen, että siellä on tosiaan siellä on 4 reaktoria täysin tyhjinä hylsyt. Ja mulla on nyt ensimmäisen kerran jopa sitä Fukushima nelosesta live-räjähdyskuva, mitä mä pistän tulemaan siihen seuraavaan videoon. Ja sitten siellä on tämä Arnia Kundes, on suora sanonut, se näyttää semmoisia kuvia, missä on niinku suora sieltä Fukushima 4 sisältä, ja sieltä on todella mielenkiintoista raporttia tulossa. Mut nyt tuonnoin, niin se, mitä mä jo sun vähän alustuksessa puhuin, niin nyt olisi tämä 9.11, tämä VTC-tornin juttu kanssa mukana. Ja siihen liittyy nyt tämmöinen, että mulle lähetettiin, mulle tulee näitä ovelia kontakteja, niin kuin just tämä Fukushimakin tieto, niin tulee täältä, en tarkemmin erittele tässä mistä suunnasta, mutta mulla on semmoinen tiimi, mikä lähettää todella päräyttävä materiaali, niin sieltä tuli esimerkiksi tämmöinen kuva sitä VTC-tornialueesta. Ja siinä on yksi mielenkiintoinen kohta, siellä oli, mä en muista ihan tarkkaan, mikä se on nimeltään, kun siellä on, onko se 16 vai 17 VTC-tornia ykkösestä, niin siellä no jossain, oliko se 6-7 kieppeillä siinä kuvassa, kun näytetään, niin se oli siinä vasemmalla reunalla. Siellä on sellainen valtavan kauhean korkea rakennus. Siis se oli aivan mielettömän kauhean rakennus. Se oli käytännössä atomipommin kestävä kansainvälisen poliisin turvakeskus. Se oli, mä en muista, kuinka korkea se torni oli, että oliko siinäkin, sitten siinä oli ne kerroksia, siis luokka mitä oli 50 kerrosta kumminkin, sellainen valtava rakennus. Ja kun ne 2 tornia romahti alas, niin oli mielenkiintoista, että vaikka se oli siinä monen sadan metrin päässä, niin se rakennus romahti kanssa. Seiska. Ja se on mielenkiintoista, että mulla on sellainen kuva lähetetty Amerikasta, missä on kuvattu niin kuin ylhäältä päin tänne 3D-mallinnassa. Ja se on mielenkiintoista, että se valtavan kauhi bunkkerikeskus, niin siinä on tämmöinen viuhkamainen kraateri sieltä pohjasta tulee ulos, ja se on pelkkä ontakuoren jäljellä. Ja siinä on paksuta betonia ja terästä ja kaikkea. Se koko rakennus on räjähtänyt näin viuhkamaisesti. Ja mulla on nyt tämmöinen tieto siitä asiasta. Mä olen erinäisiä reittejä kautta saanut selville. Niin 1985-6 siinä, kun oltiin Olkiluodossa, niin Ase-Atomin kaverit oli silloin vielä siellä paikan päällä, niin ne kehovat sitä, että Ase-Atomi on kehittänyt tämmöitä niin sanottu sityy ydinvoimaa. Ja se oli semmoinen systeemi, että kato, joskus 60-70-luvulla niin yritettiin New Yorkin lähistö 100 kilometrin päähän pistää ensimmäisiä ydinvoimaloja, ja sieltä tuli valtava polemikki, että missään tapauksessa henkevaarallisia ydinvoimaloita ei saa pistää kaupunkin läheisyyttä, ja ei varsinkaan miljoonan kaupunkien läheisyyttä, että 300 kilometrin etäisyyttä, turvaetäisyyttä. Ja sitten tehtiin, kun pormestarin myötä tehtiin kansanäänestys, ja niin kaikuu sitä myötä, että ei missään tapauksessa. No sitten tapahtui jotain mystistä. Tämä poliisikeskus pistetti sinne VTC-tornien viereen. Ruotsalaiset, oli siis Kanska muistaakseni, rakensi sen rakennuksen. Ja nämä tornit, 2 tornia, niin ne oli tämmöisiä kansainvälisiä liiketoiminnan keskuksia. Eli siellä oli keskitetty koko maallisen vallan tavallaan kolmiyhteys, tiedäksi, kato siis tämmöinen. Siinä oli niin kuin koko tämä pankkimaailma ja kaikki mitä niin kuin maallisen vallan edustukset keskustet. Eli ennen kaikkea tämä poliisi, armeija, se on kansainvälinen osasto. Ja sitten ruvettiin miettimään sitä, että millä tavalla turvataan, että jos tulee kylmä sora-aika, millä tavalla kun tulee atomisota ja kaiken näköisiä tämmöisiä, että turvataan se toiminnan keskus kaikissa kriisitilanteissa. No kas, yllättäen kun ruotsalaiset pääsi rakentamaan, niin sanoi, että heillä on tämmöinen ase-atomijärjestelmä, että he voi turvata siellä sähköntuotantoa. Ja tuotettiin tämmöisiä muutaman 100 megawatin tämmöisiä ydinsukellusveneen pohjalta tämmöisiä kompakteja systeemeitä. Ja mä muistan, kun sitä mainostettiin vielä silloin 80-luvulla, että se on semmoinen itseään aktiivisesti alasajava, turvallinen. Se palaa noin yhtä kauan kuin ydinsukellusveneidenkin, että on joku 25 vuotta se pystyy. Ei sitä tarvitse varata tai mitään. Ei minkäännäköistä periaatteessa tämmöistä ylimääräistä hoitoa. Ja sitten siinä oli se idea, että kun se palaa loppuun, niin sitten siihen lyödään betoni päälle ja unohdetaan se siinä maan sisällä.
Se on loppusijoitettu valmis. Se on se 100 metriä, on 100 metriä kalliosisällä valmis pistetty. Mä taas sama teema. VTC-torni oli ydinräjäytetty 9.11. Tämä on taas Donald Fox. Täältä löytyy sitten näitä laskelmia, mitä se niin kuin räjähtää liian nopeasti ja liian tehokkaasti. Ja tarjotaan ratkaisuja. Täällä on näitä yhden kohdan tuossa. Tässä näytetään näitä kraaterijälkiä. Tämäkin on. Tässä on esimerkiksi just näitä kraateriakin. Näytetään sitä alueesta. Tuossa näkyy hyvin VTC-6. Ja tässä on näitä yleiskuvia. Sitten saa esimerkiksi tämmöinen baarium- ja strontiumpitoisuudet piikki just nimenomaan VTC-alueella. Yhdessä rakennuksessa oli korkea piikki. Strontiumia. Sitten saa niin kuin suoraan niin kuin uraaneiden ja näiden toriumipitoisuudet, nämä käyrät. Että sieltä löytyy tämmöisiä aineita, mitä luontaisesti ole. Ja tämä oli asennettu, tämä ydinvoimalla juu siihen 7. Ja on tietoa, että samanlainen turvajärjestelmä, kun ydinvoimalat ei yleensä koskaan yksi, niin kuin tiedät, ne on aina 2, 3, 4, 6, 8 parkissa. Niin on myöskin väitetty, että siellä VTC-torni, ainakin toisen tornin pohjalla, on myöskin atomivoimalaitos todennäköisesti molemmissa. Että summarumi, niin mä oletaisin, että siellä on niin kuin ainakin 2 voimalaitosta niissä alueissa ollut. Ja se oli pistetty sillä lailla, että katsotaan, se toinen torni oli päällystetty ihmeellisesti vielä, vaikka se oli tehty, katsotaan siellä, niin oliko se 70-luvun loppupuolella, niin se oli päällystetty asbestilla, ne kaikki ne teräskiskot alhaalta ylös asti. Ja sitä on ihmeellyttä, että miksi, ja se toinen torni ei ollut päällystetty asbestilla, oliko se kolmasosa vaan alhaalta. Ja sitä on niin kuin ihmeellyttä, että minkä takia siellä oli tämmöinen asbestisysteemi. Ja on kuullut juttua, että se ydinvoimalla, mikä siellä VTC-tornin siellä alla oli, niin sen biimi meni niitä hissikuljaa pitkin. Ja siellä oli päällä, ja se on kuvaavat sitten toisessa tornissa, kun sä katsoit, niin se oli semmoinen valtavan kauhean savupippu, ja kukaan ymmärrä, mitä päätössä se on. Se oli se ydinvoimalla savupippu. Koko se voimalaitoksen läpi, tai se tornitalo läpitte, ja se oli päällystetty kato asbestilla, että se oli palotilanteessa niin ennen, että ei ollut riskiä. Siellä on kerran ydinvoimalla. Ja siellä oli siellä, tosiaan siellä 7 rakennuksen juuressa oli vastaava systeemi. No siinä kävi sitten sillä, että kun sitä ruvettiin käynnistämään, niin se oli kauhea suosittu paikka. Ja kaikki tilat myytiin, kato siellä oli tuhansittain ulkolaisia ja amerikkalaisia kaikennäköisiä. Homma meni muutaman vuoden kohtalaisen hyvin, mutta sitten alkoi tapahtumaan outoja. Siellä alkoi siellä, varsinkin siellä toisen tornin juuritilassa, niin siellä alkoi ihmiset sairastumaan mystisesti. Syöpää, leukemia, ihan tämmöisiä klassisia hivutustauteja ja kaiken. Ihan sama mitä olkoissakin. Ja ne alkoi vaan menemään niin, että amerikkalaiset alkoivat väistymään sieltä pois. Sitten niitä myyttiin kaikennäköisiä kiinalaisia, intialaisia, kaikennäköisiä tämmöisiä tiloja. Ei mitään, aina vaan tilanne pahen ja pahen. Sitten sieltä oli, oliko se siihen puoliväliin jo sitä tornia rakennusta, niin kaikki saa alakerta, niin se on tyhjennetty. Ei mitään selityksiä, mitä on, mutta sanotaan, mystisen sairastumisen sitten takia. Ei oikein tiedetty, että johtuiko se nyt asbestista vai oliko hinkuyskää liikkeellä vai miten on. Eli ne ydinvoimalat, kun alkoi vanhenemaan, niin niihin tuli kanavasettelu niitä plasmoneita ja sieltä alkoi plutonium tihkumaan katoa. Koko ajan kaikki rakennus, kaikki sitä teräspalkkia pitkin alkoi johtumaan katoa. Ihan sama niin kuin Olkorossakin, niitä sähkölinjoja pitkin ne alkoi katoa. Silloin kun ne muovikaapelin muutuvat öljyksi, säteilyllä erosoitumaan. Ja no siellä oli ihan samanlainen tilanne siellä poliisipunkkerissa myös, kato. No sitten alkoi tulla, se laitos alkoi vanhenemaan ja huonommin. Ja sitten ruvettiin miettimään sitä, että tässä on nyt paha tilanne, koska jokaisen ydinvoimalan päällä on se 15 kilotonnin se Tesla-piimi, kato, kun siis tartutaan.
Ja se pyöri koko ajan ympärillä on miljoona kaupunkia. Ja niin kuin Olkorossa silloin 78, kun se piimi tuli alas, vaikka sekin oli valinnainen piimi, mikä tuli alas, niin se poltti kaiken sieltä ympäriltä ja sulki se ydinvoimala semmoinen sinisehän huntuu ja valtavat valokaaret hakkas joka puolella. Niin sanotaan, että no jos me nyt yhtäkkiä lyödä kahva alas ja pysäytetään ne reaktorit, niin siellä alkaa tapahtumaan ihmeitä. Ihmiset rupeaa ihmettelemään, että se tulee alas. Sitten kyllä sen ymmärtää, mitä se on, kun ainakin kaksi voimalaitosta lyödään salassa semmoinen 15 kilotonnin per kappale, kun ne tuli salas. Se romahtui 17 minuutissa ja ihäyttää alta kaiken. Teslahan räjähti muutaman kerran se piimi ja oliko se 3 x 3 kilometrin säteellä, niin rakennukset tuhoutuu kaikki. Ja niin rupesi olemaan niin ongelmia, että tässä on hankala juttu, että reaktorit rupeaa vetämään viimeisiä ja niitä ei pystytä lataamaan, minkä näköisiä kato, että niin mitä tehdä. Ja se on mielenkiintoista. Ihmisille annettiin esimerkiksi tämmöinen juttu, siinä on sitä selitetty paljon, että siellä 7-rakennuksessa ja myöskin siellä VTC-rakennuksessa, että siellä olisi valtavan kauhea tämmöinen kultavaranto varastoituneen poliisit suojasivat. Katsotaanko, se alakerta on semmoinen, että sinne ei päässyt. Se on hirvittävän korkeassa turvaluokituksessa. Ihmiset, että mitä juttua niissä on niiden rakennuksen alakerrassa. Miksi sinne talomiehet ei mikään saa mennä katsomaan? Mut ei tietenkään, kun se salainen ydinvoimala oli vastoin sen kaupunkin nimenomaan määräystä pistetty sinne, ja se oli huippusalainen systeemikato. Ja just ne, kun tuotti niitä uraneitakin sinne, ne täytyy tietenkin tuoda panssariautossa sinne. Ja juu, eikö kultaa vaan tuoda, kato. Se selittäisi se kultahomman sitten. Niin. Ja katsotaan se mystiikka just, että minkä sinne saa kameroiden kanssa tuu, ei katsomaan yhtikäs mitään. Ja totta kai siellä tehtiin huoltotöitä, kato joku pumppu, hajosi radioaktiivinen säteilevä pumppu, niin täydykäsi. Jollain tavalla siellä, miljoona kaupunkin keskeltä pois, että ihmiset kiinni tehoamme. Lyötti aika tuo kassaliippo ja auto ja iso saattu ja meni ulos. Taas lähtee kulta ja tulee ja menee. Eli se peitettiin koko ajan, kato se. Täällä on näitä piikkejä. Potassium, sodium, siis natriumi. Nämä piikit. Että siellä on luonnottomia raskasmetalleja. Sama juttu siinä, just nimenomaan tämän yhden rakennuksen kohdalla. Baariumpitoisuuksien nousuista. Strontiumi on siinä taas. Sitten saa esimerkiksi tämän aika mielenkiintoista. Niin kun tässä näytetään, tässä on niin kuin impulssi sytyttämiä ja auton rakenteita, että kuin ne on niin kuin palannut. Kaikki täällä sitten on, että se on tietty tarkka sektori, että vain katot on palannut. Ja selitetään, että vain neutroni voi pystyä tekemään tämmöisiä. No, sitten kun se alkoi hiipumaan se kone, niin sitten sitä mietittiin, että millä tavalla sitten tämä voidaan pistää sillä, että kun se Tesla-pylon joka tapauksessa Italiassa esimerkiksi pysäytettiin 6 reaktoria tälleen, sanotaan, että ne oli valtavia räjähdyksiä, kun ne aina kun se lyödään alas, niin se tulee alas se Tesla-pimpu. Se on se ongelma. Et normaalisten reaktorissa, mä voin nyt tämmöinenkin sanoa, niin semmoinen kaveri kuin Stuknetti, niin tuossa Suomi 24, niin kertoi, että hän on ihmetellyt sitä, kun hän on saanut selville se juttu, että kun normaali ydinvoimala ajetaan alas, niin siellä on 5% omakäyttöenergia, mikä menee niihin pumpuihin ja jälkijärjestys ja tämmöisiin. Mutta se kaveri sanoi, että hän on saanut selville, että jos meillä on 1000 megawattin reaktori, niin siellä on yli 300 megawattin kulutus. Eli 1/3 siitä tehosta käyttää Japani 54 alasjettua reaktoria, niin siellä on koko ajan yli 300 megawattia, 400 megawattia tuohon on niin peruskäyttö. Se varastetaan jostain, ja se rupesi kyselemään muuta, että kun hän ei oikein ymmärrä, kun hän tietää, että se on perusreaktorissa joku 40 megawattia pumput, omakäyttömuun tietokoneet, valaistus, nämä kaikki systeemit. Mihin se teho menee? Mä sanoin, että joo. Että kyllä munkin oppitietojen mukaan, niin tosiaan voimalaitoksen sisäinen teho on se 40 megawattia. Mutta oletko sä miettinyt, että jos ei se mahdu sisällä se 400 megawattia, niin sitten se on pakko olla siellä hulluna.
Siinä vaiheessa kaverilla alkoi tulla hiki pintaan ja värveissä sanoivat, niin, kato siis muista videoista, kun näet, kun semmoisia puolen kilometrin kokoisia plasmalimppuja pyöri siellä reaktorin päällä, siis Tesla-sykloni, 3,6 kilometriä halkaa sieltä se 100 kilometriä kulkea Tesla-sykloni ja imee koko ajan valtakunnan verkossa sitten ympäriltä valokaarilla sitä energiaa. Eikö se tule mieleen? Eli kato, kuvittele, että vaikka Japanissakin on ydinvoimalat ollut 5 vuotta alasajettu, niin ne joutuu varastamaan koko aika, että se Tesla-pylloni tulee alas. Ja katsotaanko, siinä on semmoinen systeemi, että vaikka ydinvoimalla on täysin seis, niin sieltä tihkuu koko aika sitä plutonium kanavasäteily, kato, tonni kaupalla sieltä reaktorista. Ja jos ei sitä imuroida johonkin, niin se alkaa myrkyttämään sitä ympäristöä, että siellä on muutamassa kuukaudessa, muutamassa viikossa tuona, niin se koko tila semmoinen, että kaikki kuolee, kun tulee sinne. Niin se Tesla-pylon joudutaan pitämään, kato se 300-400, mä laskin sen teho, se 15 kilotonnia, se on Lovisa-luokan laitoksen, se aktiivi Tesla-pylon, niin se on joku tommonen 400, yli 400 megawattia se teho, kato. Mutta ilmeisesti tässä alasajatusreaktorissa, kun lämpötehot on pienemmät, niin se vuotio oli ihan suuri. Se on, niin, se on todennäköisemmin lähempänä 300 megawattia, jos verrata siihen. Mitä se kaveri saa. Mutta se Tesla-pylon joudutaan pitämään, varastetaan valtakunnan verkossa induktiivisesti ja kapasitiivisesti se teho siihen sykloniin ja imuroidaan niitä jatkuvasti kertyviä plutonium- ja deuterium-kanavasäteilykaasuja, kato mitä sieltä reaktorista tuli ammut avaruuteen. Koko ajan kato siellä joudutaan pitämään imua, kato, ettei rikastu siihen ympäristöön ja tuho kaikki. Ja tämä tilanne oli siellä nyt sitten siellä VTC-tornin yhteydessäkin katoa. Ja se pyöri, niin kuin se oli alasajettu laitos, ja niitä oli niitä uranilastejakin sieltä minimihin ajettu. Eli se oli niin kuin alasajettu reaktoritila jo siinä vaiheessa, kato, kun ruvettiin puhumaan tästä tilanteesta, että mitä tehdä. Niin sitten ne ajattelivat, niin se torni on täynnä asbestia, että jos se nyt vaan räjäytetään ja romutetaan, niin sieltä kuolee siihen asbestiin valtavat määrät ihmisiä. Se taattisi jollain tavalla saa se asbesti myöskin poltettu kaasuksi. Nyt ollaan. Salaliittoteoriat Suomen 24 palstalla. Täällä on mielenkiintoista tekstiä. Tässä lukee, isänsä poika. Isänsä oli ihan oikeassa, mutta ei ihan mitä tahansa lentokoneet, vaan armeijan dronet kaukuohjattuna. Miksi torni tuli alas syy, koska ne oli pumpattu täyteen räjähteitä, jäämiä nanotermiitistä löytyy pölystä. Sitten sä vastaan, Rip Rauski, työkaveri koli naurun, kun kerron, että joku usko muuttaman kamelikuskin pistäneen koko Amerikan sekaisin. Sitten tää on kyllä paras, 9.11. Inside job. Ja sitten tämä näkee, tämän tuli armeijaa, kavereita, sitten kyberyksiköitä, niin tulee rähisemään joukkoon. Sotilaspassi 11.9.2014. He, jotka näitä salaliittojuttuja keksii lienemät päästänsä sekaisin tai muuta sellaista törkeää jälleen kuolesta kohtaan tällainen. Ainoatakaan tolkkua STC-salaliittoteoria en ole nähnyt. Ja tosiaankin, niin mä heitän tuonne yläkantti vielä, niin näette, te on 52 vastausta VTC-tornien kohtalo. Tytti 86 aloittanut 12.1.2013. Tämä on niin kuin homman nimi. No, sama juttu ne reaktorissa oleva kato, ne plutoniumit ja deuterimit ja muu kertymä, niin ne tattissa jotenkin saa pois sieltä. No se on ihan sama tilanne kuin Fukushimassakin tehtiin. Elikkä siinä ensin täytyy saada palokuorma, jotta siihen tulee iso pystyvirtaus, tämmöinen noki, siis kato, sähköä johtavaa musta savu. Ylös, jotta kun se sähköisesti aktiivinen se Tesla-pylon, tai ne hadronit ja ne ionipilvet, kato, tulisi vaan tietty kohtaan. Ettei se hajoa sen pisin kaupunkiin.
Mm-hmm. Se on pahin mahdollinen tuuli suurin piirtein pahitas ja siinä viskasi sinne niin kaupunkien keskelle. Niin ne joutuivat sen tekemään sillä tavalla, että siihen hommattiin, siis, tämä on nyt mutu mulle enemmän, mutta se tieto mitä siellä on, niin siihen pistettiin ne lentokoneet, mitä siinä ammuttiin, niin ne oli feikkiä. Ne oli kyllä täynnä palokuormaa ja ne oli robotilla ohjattuja. Siellä tarkoitus oli tehdä, että saada ne palaamaan ne tornit, katot. Siihen tuli semmoinen, tiedätkö, semmoinen, niin kuin Dresdenissäkin tehtiin, katot, semmoinen valtavan kauhu, semmoinen nousuvirtaus, katot. Mihin menee kaikki se savu ja se asposti pöly, mikä siinä räjähdyksessä sitten vapautuu, katot. Siinä on koko ajan tämmöinen perus nousuvirtaus. Ja se Tesla, kun se Hadronit ja muukko tulee, se Tesla-pylöni tulee alas, ja se tulee sitten alaspäin siitä ohjurisille. Ja sitten just nimenomaan se, kun se on täynnä savua ja pölyä, niin kato, saadaan ihmiset ajettu sieltä alueelta pois. Eli niillä annettiin, kuinka kauan se pallo, sehän palloi tunteja. Ennen kuin se on yli tunne. Joo. Niin siinä on kato se tarkoitus, että saatti ihmiset pois alueelta ilman, että tuli täyspaniikki tavallaan, että juu, nyt räjäytetään, häipykö alueelta. Vaan nimenomaan, että ihmiset, jokainen tajusi, että jaha, tuo pala, hänpä lähtee pois. Saadaan se väestömäärä mini. Ja siinä myöskin sanottiin, semmoinen juttu, että siellä tornitilassa niin sanoit, että siellä ensinnäkin ei olisi ollut väkeä alkuunkaan semmoisen määrin, mitä väitettiin. Ja kuvaavaa on se, että esimerkiksi julkisuutta laskettiin, että jokaiselle juutalaiselle oli tullut ilmoitus, että sinä ja sinä päivänä aika tulko töihin. Ei mitään selityksiä. Mutta mulla on semmoinen näppituntuma tästä asiasta, että se sanotaan näin, mutta se tarkoittakin sitä, että joka ainoa niin toimihenkilö oli ihan samanlaisesti niin kuin omille paikallisille amerikkalaisille kaikille ilmoitettu, että ei kannata tulla sinne paikan päälle. Se ei ole, niin kuin, se ei ole niin kuin elämälle edullista tulla katsomaan. Niin. Eli se määrä, mitä julkisesti sanot, että siellä kuoli tuhansia ihmisiä, kyllä siellä kuoli. Siellähän kuoli esimerkiksi näitä palomiehiä, mitkä jouduttiin päästämään sinne niitä. Niinhän oli pakko antaa tulla sinne paikan päälle. Hän meni sinne torniin ja teki sitä työtä, mikä niiden tavalla se oli pakko tehdä, eli sitä sammutusta ja pelastustyötä. Mutta siinä oli hyvin oleellista se, että niistä tornien väkimäärät oli huomattavasti pienempiä kuin mitä ne alueellakaan oli. Eli just niin kuin sanoisin, että ne alakerrat oli puolivälihiästi ihan tyhjiäkin ja niin edelleen. Ja se on mielenkiintoista, että ei ole esimerkiksi kerrottu näissä elokuvissakaan koskaan, niin puhutaan vaan niistä muutamista poliiseista ja palomiehistä, kun siellä kuoli. Mutta ei puhuta lainkaan sitä tuhansista toimihenkilöistä, mitkä kuolivat mukavasti siellä sisällä. Ja siinä oli se tarkoitus nyt katsoa, kun se tuli se palo. Sittenhän on näytetty semmoisia ihmeellisiä kuvia, katsoa, kun se tulee se torni sieltä alas. Sanotaan, että se tulee ihan vapaalla pudotuksella. Se höyrystyy, se betoniseinämä, että kaikki ne, kato, ne paksut teräsrakenteet, niin höyrystyy ihan alas. Ja sitä on monta kertaa sanottu, että mihin se valtava tonnimassa, mikä siinä rojahtisi tornin alapuolella, niin mihin se katosi? Termikkipalo, ja sanotaan, että siellä viikkokausi jälkeenpäin oli hehkuvan kuumia vielä, niin kuin metallilammikoita siellä. Missä hirvittävän kauhean energia siihen tuli? Se tuli kato siinä, ja siinä sanot, että siinä on, jotakin, siinä on jopa semmoisiakin kuvia, mä olen nähnyt, missä näytetään, missä on semmoisia ihmeellisiä, hirvistäviä naamoja siinä savupilvessä. Kato, tämmöisiä kaikki legendoja heitetään. Mutta oleellista oli se, että ihmiset niin tajusivat, että siinä on joku todellinen tuhovoima irti siinä systeemissä, kun se tuli. Ja se Tesla-pylo, niin kun tuli alas kato, niin se perustui siihen, että sieltä tuli niinku lämpökuorma vastasi ja Tesla-pyloni vastakkain ja katso se valtavan kauhi, se oli täynnä plutonia, se järjestelmä. Ja se on kuvaava, että mä olen nähnyt tämmöisiä raportteja, missä näytetään esimerkiksi, että sieltä löytyi valtavia hotspotteja, katso strontiumia, plutoniumia, deuteriumia, niistä raunioista. Ja siinä on vielä outoa siinä rauniohommassa sekin, että joka gramma, mitä sieltä purettiin, niin viettiin kuulemaan erikoissaattuissa suljetussa kuljetuksissa johonkin erilliseen saareen, mihin ei ole vielä tänä päivänäkään päästettä ihmisiä. Ja sanoit, että sitä on myöskin ihmetelty, että missä ne kuolleet ihmiset on. Kato, sanoit, että ne on nimellisesti vaan sanottu, että se on niin kuin tämmöinen memorial-alue, mikä sitä tehtiin. Kato. Ja sitä on sanottu, että mitään palaa sieltä ei saanut vielä mennessä, ei muistu esiin, että ei edes omaiset ei saanut ikään kuin näitä heidän sukulaisten näitä materiaaleja, mitä sieltä löydy, kato kaiken maailman käsilaukuja ja papereita ja muita kaikkea, mitkä olisi tunnistettu. Et siinä on niin kuin hyvin tyypillistä se, että tavallaan oli hirvittävä suuri onnettomuus, mutta ikään kuin niitä ruumiita ei
näkynyt. Itse asiassa, jos sä katsoo niitä VTS-kuvia, niin se on hyvin tyypillistä, että siellä ei kanneta niitä ruumiita pois, vaan on vaan pikkainen kasa sitä ainetta ja suurin osa ikään kuin kaasutuun välittömästi. Ja sitä ihmettä, että missä hirvittäin siis ajattelet asbestikaasu. Siinä on siis laiva lastettaisiin asbestia siinä systeemissä, katso, se kaikki on kaasuntunut yhtäkkiä. Ja se oli tarkoituskin, että hyödynnetään nämä kaksi ongelmat, katso se asbestivaara ja sitten se plutonium määrä ja sitten se alasputoava Tesla-systeemi. Ja yhdistettiin ne kaikki, katso, pistettiin tänne sekoitus ja yhtäkkiä huomattiin, että eihän tuohon ollut kuin pian kasvu. No voisiko tässä nyt sitten ajatella näin maalikkona, että tavallaan vuosia rakenteet, jotka on ionisoitunut siitä päästöistä, niin tämä oli niin ydinvoima fyysisesti fyysikkojen kannalta tavallaan järkevä tapa alas ajetun rakennuksen tuhoamiseksi. Joo. Voisiko tämä ajatella näin? Voisi ajatella.